Päivi, olen kiitti tantu saamelaadi ja muita saamikomponista selviä, kellä joulu mun ruuva, oliko matkai. Mun on johtimin Amerikassa ja just tällä Kanadas, tappe Yukonas, Whitehorse. Ja la matkilla mun ei läkkänyt tiedävä matki. Että mun on tappe tiedävä min era alkalmujuun ja saamelaatsujuun ja muita ei talvialmujuun. En tappelu hui ollut Skandinaava olemakke färre eikä kuuluida ja muita saamelaat hui ollut. No, että mun on tappe tiedävä min ja uhpas muuva min olmujuun. Että kepariktan tu daidar suorkis. No, että mi sähtistan tu otspark pahtaiks mai. No, että tämän vahkuluoppa mun on tappe kuossis. Tämän festivaalissa mun on mulla Blue Feather Festival, tällä tappe Whitehorse. Ja mun hirveän hillunan taas. Ja tämä muuttui, mun on ahpa nuolu saamelaatse pirra tappe. Mun on meillä Charlie ja mun on filmin huijoulu ja Charlan huijoulu mai tappe. Ja tällä puhta mun on hirveän huilu inspirationa. Että kun mun on täällä elkemintä noita skierrun parkat. Ja maita Charlie min kirji ja vähän maja. Että täällä on mun ja puhtaan takkaan motivationa ja inspirationa. Ja no, että mun haljan tuossa ollut kiittu saamelaadi. Täällä on nu saama musta tappe ja maita ei saamikomponista selviä. Täällä on nu saamas matki ja mulla on hui kuhka nielan tämän matkan välkit. No, että ollut kiittu.